kuulkaa. Mä oon rehellisesti halunnut tehdä tästä aiheesta videon TikTokin puolelle. Multa on pyydetty monta kertaa yhden ihmisen toimesta, että mä tekisin selityksen Hegelin dialektiikasta Fortnite-termein. Mutta ongelmaksi tässä tulee se, että 1. Mä en tiedä Fortniteista mitään muuta kuin ne tanssit. Ja toinen on se, että dialektiikka... Is it easy? No. Do I like it? No, I don't. But do I do it? Yeah, I do. Se on niin kuin nörtteyden huipentuma käsitteenä. Mä ajattelin tehdä nyt tämmöisen kompromissin, että mä yritän nyt ensinnäkin selittää tämän konseptin silleen sen historian ja että mitä se nyt niinku jumbelauta tarkoittaa. Ja sit mä voin tehdä TikTokin puolelle tommosia leluesimerkkejä. Tää on siis nyt erilainen videokonsepti. Mä käyn tällä kertaa dialektiikan loren läpi, eli ajattelun ammattilaistaktiikan. Mä en tällä videolla nyt mene ineen noihin itse filosofeihin, vaan mä keskityn nyt vaan siihen, että mä käyn päätyypit läpi, jotka on tärkeimmät ymmärtää dialektiikan vaikuttajina. Lähdetään hommiin sitten. Me lähdetään liikkeelle antiikin Kreikasta ylläri tyyppinä, jota on nimitetty ensimmäiseksi dialektiikoksi, joka on hyvin kiistanalainen väittämä, mutta mä ajattelin, että tämä soveltuu todella hyväksi introksi tähän hommaan. Ja tämä tyyppi on Zenon. Zenon on tämmönen antiikin kreikkalainen filosofi, joka oli erityisen tunnettu hänen tämmöisistä paradokseistaan. Ja nyt me voidaankin lähteä siitä liikkeelle, että tämä paradoksi jollain tavalla antaa hyvän semmoisen pikku makupalan tähän dialektiikan maailmaan. Paradoksi tarkoittaa sitä, että jos mä esimerkiksi sanon, tämä lause on epätosi. Se jää tavallaan tolleen rullaa, että no onko se nyt totta vai ei totta. Että tämä lause on epätosi. Jos mä sanon näin, niin silloin se on epätotta, eli eikö se sitten totta, mutta... Paradoksi on tämmönen jotenkin ristiriitainen väittämä esimerkiksi. Hän pyrkii osoittamaan, että liike ei ole mahdollista paradoksin kautta. Ja se menee näin. Jos mä haluan taputtaa mun käsiä, tämä ei ole Zenonin mielestä mahdollista. Koska jos ruvetaan tarkastelemaan yksityiskohtaisesti asiaa, kun mä lähden liikuttaa mun käsiä, me voidaan jaotella se liike aina sen puoliväliin. Eli se liike lähtee tästä, sit se siirtyy tästä tohon puoliväliin, matkaa, sit sen puoliväliin matkaa, sen puoliväliin matkaa, ja tää tavallaan jatkuu ikuisesti. Sä voit minkä tahansa etäisyyden alkaa jakaa sen puoliväleihin, ja kun ne lähestyy toisiaan, niin tällä logiikalla ne ei ikinä kosketa toisiaan. Koska hänen mielestä, jos sä haluat pisteestä A pisteeseen B, se että sä pääset siihen puoliväliin, niin siihenkin päästäksesi sun on pitänyt mennä ensin se puoliväli. Se ei tavallaan sit ikinä niinku, miten se jossain vaiheessa aina on se puoliväli. Aina on puoliväli. Miten toi on mahdollista? Liike. Debunked. Mutta vitsit sikseen tää oikeesti kummastutti hyvin pitkään ihmisiä. Tää ei nyt varsinaista dialektiikkaa vielä ole, mutta tää antaa hyvän tämmösen taste for... Ei kun suomeksi mun piti puhua. Sille, että mitä on tulossa. Mitä se dialektiikka on? No sitten, tässä dialektiikassa päästään
Sokrateeseen, josta oli toi video tuossa aiemmin, joten mä nyt selitän tämän vaan tästä, että mitä Sokrates antoi kontribuutiona dialektiikalle. Hän tosiaan näiden randomeiden kanssa keskusteli torilla, ja ei miten tahansa keskustellen, vaan hän väitteli. Hän pyrki aina, kun se toinen tyyppi sanoi jotain, niin todistaa hänet vääräksi tai antaa jonkun vastalauseen, että Sitten se päätyi siihen, että se vastapuoli tajus, että ei se nyt ehkä tiennytkään, mistä se oikein puhuu. Tämän sokraattisen menetelmän pointtina oli siis pyrkiä tarkastelemaan jotain asiaa kaikista mahdollisista näkökulmista. Ja haluttiin heittää roskiin sitten semmoset ajatukset, jolle ei ollut vakuuttavia perusteluita. Hän siis osoitti ristiriitoja näiden vastahenkilöidensä ajattelussa. Sokrates varmaankin inspiroitui tuosta Zenonista ja pisti sitten tämän hänen ajatuksensa käytäntöön. Sokrateen dialektiikka siis pyrki painottamaan selkeyttä, järjellistä keskustelua ja sellaista itsereflektiota. Ja tää on nyt sit se pohja tälle nykyiselle asialle, mitä kutsutaan kriittiseksi ajatteluksi. Tämän Sokrateen dialektiikan voi jakaa 4 osaan sitä prosessia. Ensimmäisenä on tää kyselyvaihe. Mitä on hyvä elämä? Tämän jälkeen on selvennysvaihe. Sokrates kysyy siltä tyypiltä, että mitä se hyvä ees tarkoittaa? Mikä on elämä? Eli kysytään tämmöisiä tarkentavia kysymyksiä. 3. vaiheena on ristiriitojen osoittaminen. Hän sitten tarkasteli tätä keskustelukumppaniaan ja oli silleen, tuohon ei muuten itse asiassa käy järkeen. Tässä mennään ristiin. Tämän jälkeen sitten on semmoinen uudelleen muotoilun vaihe, että Sokrates pyrki johdattamaan sitä keskustelukumppaniaan ehdotuksilla tämmöiseen tarkempaan ymmärrykseen siitä aiheesta. Esimerkiksi pohtimaan ratkaisuja tälle ristiriidalle. Ja plussana yleensä sit viimeisessä vaiheessa tähän liittyi jotenkin se eettinen ulottuvuus, että sit Sokrates alkoi kyseenalaistaa sen käsiteltävän aiheen moraalisia ominaisuuksia. Platonin dialektiikka. Eli Sokrateen oppilas Platon, josta on mulla myös video. Käyhän tsiikaamassa. Platonillahan tää lähti siitä liikkeelle, että hänellä oli biiffiä näiden sofistien kanssa, josta mä selitän siinä aiemmassa videossa. Mutta tiivistettynä hän oli silleen, että ei jumbe, että siis nämä sofistit, ne vaan yrittää vakuuttaa ihmisiä retorisilla keinoilla saadakseen jotain palkintoja ja mainetta ja mammonaa. Et ei tän näin pitäisi mennä. Et kyllä se totuuden etsiminen pitäisi olla se juttu. Hän halusi siis tehdä omasta ajattelusysteemistään erilaisen. Semmoisen, joka pyrkisi todennäköisemmin kohti sitä totuutta. Platonille dialektiikka tarkoitti mahdollisimman tämmöistä oikeanlaisen päättelyn esittämistä ja pyrittiin sitä kautta saavuttamaan totuus, eikä vaan kinastella. Platonille dialektiikka oli siis tämmönen paras mahdollinen menetelmä, jonka avulla ihminen pystyy löytämään totuuden. Ja tässä ajateltiin, että pyritään mennä sitten tämmöisistä yksittäisistä havainnoista siihen laajempaan kuvaan tarkastelemalla sitä isosti. Sit meillä on Arskan dialektiikka, eli Aristoteleen, josta on tulossa seuraava Ajattelun ammattilaiset jakso, jonka vuoksi en tähänkään nyt hirveästi syvenny, vaan joudutte jännityksellä odottamaan sitä kokonaista jaksoa. Dialektiikan evoluutio tässä kohtaa sitten etenee siihen, että Aristoteles kehittää tästä dialektisesta menetelmästä, mitä toi Platon käytti ja Sokrates ja Zenon, semmoisen järjestelmän, jota nykyään kutsutaan logiikaksi. Eli hän loi tavallaan perustan logiikan kehitykselle.
Mutta hän ajatteli, että tätä voi käyttää kumpaan vaan, että jos sä haluat pyrkiä voittaa sen väittelyn, niin go for it, mutta myös voi käyttää sitä totuuden etsimiseen. Ja Arska sitten pyrki tarkastelemaan, että miten mielipiteet oikein muodostuu. Hän halusi sitten niin kuin yhdistää tämän dialektiikan tämmöisiin uskottavina pidettyihin käsityksiin. Hän halusi, että se pohja sille päättelylle on järkevä. Ja tässä Arskan dialektisessa päättelyssä sitten päätellään jostakin väitteestä, sen vastakohtaan, ja sitten pyritään siihen, että nämä väitteet olisi jotain järkeviä. Käy järkeen, makes sense, you know? Hänelle tämä retoriikka ja dialektiikka oli kuitenkin just aika silleen verrannoillistettavissa, että sillä pyrittiin saavuttamaan tämmöistä uskottavuutta, kun taas sitten hän loi sitten tämän loogisen systeeminsä. Tämä on sitten väline saavuttaa totuus. Hän ei siis biiffannut noiden sofistien kanssa ihan samalla lailla mitä Platon. Hän on sanonutkin, että kyllä se on kaikkien mielestä ihan kiva voittaa. Tiivistettynä Aristoteleelle dialektiikka on tämmönen löytämisen prosessi, joka tapahtuu esimerkiksi kahden henkilön välillä, käyttäen loogista argumentaatiota, ja sit pyritään vaan niinku olemaan jotenkin tosi silleen. Mä osaan ajatella niin hyvin ja selkeästi. Keskiajalla dialektiikka oli myös kans hyvin inessä. Nämä tämmöiset kristityt tyypit Euroopassa oli näihin aikoihin löytänyt Platonin ja Aristoteleen tekstit ja inspiroitui sitten siitä. Ja ne oli silleen, että alright, nyt ruvetaan muodostaa tästä sit hyviä oikeutuksia Jumalan olemassaololle. Eli dialektiikka oli keskiajan Euroopassa hyvin merkittävä väline kirkon puolustamiselle ja uskonnollisten oppien. Hekin harrasti paljon tätä väittelyä. Julkisten väittelyiden käyminen kuului tämmöiseen sivistyneen väestön aktiviteettiin. Ja tämä dialektiikka sitten sisällytettiin tämmöiseen heidän kutsumaan luokittelunsa 7 vapaasta taiteesta. No, keskiajan dialektisissa väittelyissä oli ominaista se, että pyrittiin korostamaan tiedon muodollista puolta. Eli just sitä, että miten se argumentaatio rakentuu. Myöskin korostettiin paljon latinan kielen taidon tärkeyttä. Ja tässä nyt ytimessä on sitten toi syiden ja vastasyiden muotoileminen. Eli on se väite ja sitten on sen vastakohta ja sitten näitä pistetään tavallaan kamppailemaan keskenään. Esimerkiksi latinan nämä meillä nykyäänkin käytetyt alkuliitteet pro ja kontra niin kuin on samaa mieltä, jee. Tai sitten kontra, että vastustan. 1100-luvullahan alkoi Euroopassa sitten syntymään ensimmäiset tämmöiset itsemääräämisoikeudella varustetut yliopistot. Ja dialektiikasta tulikin sitten keskeinen osa näitä yliopiston oppimisprosesseja ja aineita. Ja nämä väittelyt oli aika heated. Jotkut sai siellä niinku huonon maineen, jos ne oli liian sellainen räyhääviä näissä väittelyissä. Näitä pitikin alkaa sitten vähän sääntelemään, koska nämä ihmiset ei aina ihan osannut kunnioittaa niitä sääntöjä. Merkittävä ryhmä, joka etenkin dialektiikkaan keskittyi paljon, oli skolastiikot 1000-1500-luvuilla, jotka seurasi tätä Aristoteleen ajatuksen perintöä. Ja skolastiikoilla juttuna oli se, että he halusivat yhdistää tämmöisiä useita eriäviä näkemyksiä joksikin suureksi kokonaisuudeksi. Et pyrittiin löytää semmoinen yhteisymmärrys monista eri kannoista, jotka riiteli keskenään. Ja dialektiikalle tärkeänä tehtävänä ajateltiinkin sitten, että on nimenomaan se, että kirkon ja filosofian ajatukselliset auktoriteetit ei törmää keskenään. Tai että filosofian ja uskonnollisten oppien välillä ei ole ristiriitoja. Ja sitten tämmöinen kuuluisa tyyppi kuin Tuomas Akvinolainen pyrki yhdistämään näitä antiikin Kreikan
teoksia, filosofisia teoksia Raamatun kanssa, niin kuin löytää sieltä niitä yhteneviä tekijöitä, jotenkin mitkä toisen balanssin niiden välille. No, keskiajan dialektiikka tiivistettynä noudatti tällaista muotoa, että ensimmäisenä määritellään, että mitä kysytään. Tehdään selkeäksi se, varmistetaan, että ollaan samalla sivulla siitä, että mikä se kysymys nyt niin kuin on, mitä se tarkoittaa. Sitten toisena annetaan semmoinen ehdotettu vastaus tälle, mahdollinen ehdotus, tavallaan hypoteesi. Sitten pyritään puolustaa sitä äsken ehdotettua vastausta, ja sen jälkeen yritetään löytää kritiikit siitä väitetystä vastauksesta. Sitten yritetään näiden perusteluiden kannalta muodostamaan jonkinlainen käsitys siitä asiasta, ja sitten vastataan jokaiseen kritiikkikohtaan, mitä on esitetty. Pakko se on nyt vaan tehdä. Eli Hegelin dialektiikkaan. Hypätään tonne Saksaan 1700-1800-luvuille. Hegel pulls up ja räjäyttää jengin mielet. Sillä, että oli hyviä keloja, mutta myös sillä, että tästä äijästä ei saa mitään selvää. Sen takia tämä kuva musta tiivistää kokemuksen Hegelin lukemisesta hyvin. Mutta dialektiikka on ehdottomasti tämmönen Hegelin nimikkojuttu. Hän muovaili siitä hyvin vaikutusvaltaisen muodon. Hegeliä ennen Immanuel Kant, joka on toinen hyvin vaikutusvaltainen ukkeli filosofian maailmasta, oli sitä mieltä, että aina kun me yritetään ymmärtää todellisuutta, niin meidän järki päätyy jotenkin jonkinlaiseen ristiriitaan. Mutta tämä ristiriitoihin päätyminen kuitenkin kuuluu vaan osaksi tätä meidän todellisuutta. Ja Hegel oli silleen, okei, samaa mieltä, mutta se ei ollut tarpeeksi. Mä nyt yritän selittää tätä niin helposti ymmärrettäväksi kuin mä pystyn, mutta se on hyvin vaikeaa, koska tältä näyttää, jos haluaa oikeasti opiskella tätä asiaa niin kuin juurta jaksain. Jos me otetaan jokin asia, mitä me halutaan tarkastella tästä todellisuudesta, ja me esitetään siitä joku uusi näkökulma, niin on mahdollista, että se on ihan ristiriidassa sen ensimmäisen näkökulman kanssa. Hegel ajatteli, että tähän voidaan sitten lisätä vielä kolmas leijeri, ja tämä kolmas näkökulma sitten on reitti sellaiseen osatotuuden löytämiseen. Ja tämä kolmas yhdistää tämän ensimmäisen ja toisen totuudet keskenään. Jos te ootte ikinä lukenut Hegelistä, niin monesti tuleekin vastaan tämä erottelu teesiin, antiteesiin ja synteesiin. Näitä termejä Hegel ei itse käyttänyt, nämä loi sitten semmoinen Fichte, mutta tämä auttaa kuitenkin ymmärtämään tätä, mitä Hegel ajoi takaa. Teesi on se ensimmäinen näkökulma, antiteesi on sen vastakohta ja synteesi on niiden yhdistelmä. Ja Hegel nyt ajatteli sitten, että ihmisten ajattelu kehittyy historiallisesti näiden kehitysvaiheiden kautta. Hegel, hän oli idealisti, ja tämä ei nyt ole semmoinen, että hän olisi jotenkin unelmoinut jostain utopioista, tämä ei tarkoita sitä, vaan filosofiassa tyypillisesti erotellaan idealismi ja materialismi kannoiksi, jossa idealismissa ajatellaan, että todellisuus koostuu hengestä, ei aineellisesta. Ja materialismi taas ajattelee, että on olemassa nimenomaan tämä materiaalinen, aineellinen todellisuus. Eli idealismi on enemmän tämmöistä, että ajatellaan, että sielu vaikka on niinku se, mikä tämän todellisuuden muodostaa, kun taas materialismissa niinku ei uskota minkään sielun olemassaoloon, vaan se aivotoimintakin on loppujen lopuksi aineellista. Ja koska Hegel uskoi näin, että tämä koko todellisuus on henkistä, niin hän ajatteli, että olisi siis mahdollista tarkastella tätä todellisuutta tämän dialektisen kehityskaavion avulla. Ja Hegelille tämä dialektiikka siis muodostaa ihmiskunnan historian sisäisen logiikan. Kun me ihmiskuntana ajatellaan, me päädytään monesti ristiriitoihin, me törmäillään yhteen,
Ja loppujen lopuksi nämä johtaa sitten jonkinlaisiin vallankumouksiin, oli se sitten tällainen konkreettinen, niin kuin mitä vallankumouksella tarkoitetaan kuin Ranskan vallankumous, tai joku ihan pienempi asia. Löydetään jokin yhteisymmärrys jostakin konfliktista vaikka. Tämän dialektisen teoriansa hän sitten muotoili laajemmaksi teoriaksi ihmiskunnasta ja siitä, että miten me yhteiskuntana toimitaan. Se leikittelee just tällä meidän tietoisuuden ja erilaisten yhteiskunnallisten rakenteiden välillä, että miten ne tappelee keskenään ja pyrkii löytämään ratkaisuja. Hän ajatteli, että dialektinen prosessi on se, mikä kehittää tämmöistä ihmisten yhteistä tietoisuutta tai ajattelutapaa ja myös kulttuurillista identiteettiä, jolloin me pystytään yksilöinä tunnistaa meidän suhde muihin ihmisiin meidän ympärillä. Miten me liitytään niihin, mitkä on meidän vastakohtia ja mitkä yhdistää. Ja tälleen meillä pystyy muodostumaan tämmöisiä kollektiivisia normeja. Kaikkien yhteisössä jakavia tämmöisiä yleisiä käyttäytymissääntöjä tai arvoja. Hegel ajattelikin, että jotta pystyy ymmärtämään itseään, täytyy ymmärtää se sosiaalinen konteksti, johon sä kuulut ihmisenä. Tiivistettynä Hegelin dialektiikka on tämmöinen kehittyvä kokonaisuus. Se ei ole enää vaan menetelmä ajattelulle, vaan se on todellisuuteen kuuluva, fundamentaalinen todellisuuden liike tai osa. Todellisuus on tämmöistä henkeä, joka pyrkii kehittämään itseään ja se käy läpi erilaisia vaiheita ja siten se tulee koko ajan tietoisemmaksi itsestään. Ja nämä ristiriidat ei ole ongelma silloin, vaan se on nimenomaan se, mikä ajaa kehitystä. Se on tarvittava kehityksen osa. Historiasta vielä hän sanoo tosiaan sitten, että historia on järjen toteutumista ajassa. No niin, älkää säikähtäkö, sillä seuraavaksi meillä on vuorossa Karl Marx. Hui on. No ei, mutta Marx nyt sit astuu kuvioihin. Nuorena Hegelin kannattajana oli silleen mukana näissä piireissä, mutta sitten hän oli silleen, että ei, että tää pitää nyt kyllä siis kääntää päälaelleen. Että henkinen ominaisuus tässä hommassa ei toimi, ei natsaa. Hänhän oli hyvin kriittinen ihan uskonnoista ja hänellä oli tämä kuuluisa ideologiakritiikki ja näin poispäin. Niin hän niinku tykkäsi tästä dialektiikan periaatteesta ja ideasta, mutta hän sitten päätti muotoilla tästä materialistisen version. Eli tämän kannan, että ajatellaan, että tämä todellisuus koostuu aineesta. Että siihen ei kuulu tommosia juttuja niinku sielu tai jotenkin, että meidän tietoisuus olisi erillinen tästä ainemaailmasta. Hän siis tuli ja käänsi Hegelin dialektiikan päälaelleen. Ja tätä kutsutaan dialektiseksi materialismiksi ja on ollut hyvin merkittävä ihmiskunnan historiassa Marxin jälkeen tämä ajatus, jonka hän sitten muovasi. Myös Marxille dialektiikka tarkoittaa just tällaista jotain ihmiskunnan historian sisäistä logiikkaa, miten ihmiskunnan historia etenee. Mutta nyt tätä historiaa ei ajakaan ne henkiset tekijät, vaan materiaaliset tekijät. Marx ajatteli, että koko ihmiskunnan historiallinen kehitys perustuu meidän aineelliseen todellisuuteen. Että millaiset meidän taloudelliset olosuhteet on, ootko sä köyhä, rikas, näin. Ja se, että mitä me tuotetaan ja mitä me taas jaetaan. Ja että meidän ajattelu on aina sidottuna siihen, että mitä meidän ympärillä tapahtuu konkreettisesti. Millaisesta kontekstista me tullaan? Millaiset periaatteet meillä on
elämiseen. Marxin mukaan siis ihmiskunnan historia etenee tämmöistä dialektista prosessia kautta, jossa kohdataan justiinsa näitä ristiriitoja, niin vallankumouksesta toiseen. Marxille tämä kiteytyi luokkaristiriitoihin. Hän on kuuluisesti sanonut, että koko ihmiskunnan historia on ollut luokkataistelujen historiaa. Ja nämä vallankumoukset johtuu siitä. Ja luokkaristiriidalla me nyt tarkoitetaan sitä, että meillä on näitä erilaisia yhteiskuntaluokkia. Ennen oli selkeämmin, että oli tämmöiset konkreettiset jaot aatelisiin ja talonpoikiin ja näin poispäin, mutta samalla tavalla meillä on edelleen esimerkiksi erottelu pomoihin ja työntekijöihin tai alaisiin. Ja sitten myös tietysti se varallisuuden määrä, mitä pystyy kerryttämään, että on äärimmäistä köyhyyttä ja sitten on miljardöörejä. Tossa mahtuu aika monta eri luokkaa väliin, vaikka me ei niitä nimettäisi varsinaisesti. Ja nämä sitten kamppailee väistämättä aina keskenään. Ja Marx oli silleen, että voitaisko me vihdoin lopettaa tää? Please? Ja kun Hegelille historian päätepisteenä on tämmönen absoluuttinen henki, että sit kun se on käynyt ne kaikki ristiriidat läpi, se jotenkin todellisuutta pohjaava henki, niin se saavuttaa sit sen täydellisen muotonsa. Niin Marx ajatteli taas, että tämän materiaalisen dialektiikan päätepiste on kommunismi. Surprise! Jonka ytimessä on se, että luokkien välillä ei ole enää näitä ristiriitoja. Kommunismi on siis tämän dialektisen kehityskulun päätepiste. Eli jos teillä on ollut vaikeuksia ymmärtää sosialismin ja kommunismin ero, niin kommunismi kuvaa nimenomaan tätä päätepistettä tavallaan, kun niitä luokkaerotteluja ei enää ole, ja sosialismi on sitten kaikki ennen sitä, jossa liikutaan sitä kommunismia kohti. Mutta tiivistettynä Marxille dialektiikka on näitä meidän materiaalisen todellisuuden olosuhteita, jotka päätyvät ristiriitoihin keskenään ja siten joutuvat konflikteihin ja sitä kautta vallankumouksiin. Ja nämä voi olla justiinsa näitä kirjaimellisia elinolosuhteita, köyhyyttä, rikkautta, tai sitten ne voi olla myös sitä, että miten meidän suhteet on esimerkiksi sen pomon ja työntekijän välillä, että millainen se ihmissuhde siinä esimerkiksi on. Mutta Marx tosiaan ajatteli, että Hegel oli liian abstrakti. Näin Marx on itse kirjoittanut tästä asiasta. It includes in its comprehension an affirmative recognition of the existing state of things, at the same time also the recognition of the negation of that state, of its inevitable breaking up, because it regards every historically developed social form as in fluid movement and therefore takes into account its transient nature not less than its momentary existence, because it lets nothing impose upon it and is in its essence critical and revolutionary. Monet hegeliläiset hän syytti esimerkiksi noihin aikoihin tapahtuvaa vieraantumista uskonnosta yhteiskunnalliselle pahalle, jos asiat on huonosti. Mutta Marx ja Engels päätyi siihen lopputulokseen, että nimenomaan vieraantuminen taloudellisesta ja poliittisesta autonomiasta eli itsemääräämisoikeudesta liitettynä riistoon ja köyhyyteen on oikea syy sille, että miksi yhteiskunnassa on pahuutta, huonoja asioita. Ja täten aine synnyttää meidän kollektiivisen tietoisuuden, eikä toistepäin. Kaikki, mitä me ihmisinä ajatellaan, meidän ideologiat, meidän kulttuuri, se on seurausta meidän materiaalisesta maailmasta. Ja erityisesti Marxin kohdalla tuotantosuhteista. No tossa oli ne kaikista merkittävimmät ajattelijat dialektiikan historialle. Tässä oli tavallaan dialektiikka dialektisesti ymmärrettynä. Period. Mutta mä ajattelin, että tähän voisi olla hauska laittaa tämmöiseksi pikkubonariksi vielä dialektiikasta
Suomessa. Wow. Koska about 1600-luvulla ja jonnekin 1700-luvun puoliväliin saakka, niin Turun yliopistossa itse asiassa dialektiikan tutkimus edusti valtavirtaa. Se oli niin kuin se juttu, joka oli Turussa inessä 1600-1700-luvuilla. Esimerkiksi dialektiikkaa tutki Turun Akatemian professori nimeltä Andreas Vanocius. Mä en edes tiedä, honestly. Hän julkaisi vuonna 1686 hänen väitöskirjansa nimeltään Discursus theoreticus abstractam disputationis ideam repraesentas. Niin siinä se olikin, joo. Jossa hän käsitteli dialektiikan ideaa. Ja hän tarkoitti tätä ideaa nyt enemmän varmaan tälleen Platonin mielessä. Mutta hän tosiaan oli sillä kannalla, että totuutta voidaan etsiä siten, että me esitetään näitä ristiriitoja. Hän on sanonut näin väitöskirjassaan. Mikään osa ei samalla voi olla ja olla olematta, vastakohdan jomman kumman on oltava läsnä, toisen poissa. Myös tämmönen Daniel Juslenius käytti hänen tutkimuksessaan dialektiikkaa, josta hän tekikin väitöskirjansa nimeltään Suomalaisten puolustus. Myöskin, jos satutte tietää tämmöisen äijän kuin J.V. Snellman, josta minä en itse asiassa edes tiennyt ennen kuin tein tutkimusta tätä videota varten, että hän oli filosofi ja hän oli erityisen keskittynyt Hegeliin. Hänhän eli siis 1806-1881. Hänhän oli tämmönen tavallaan aikansa poliitikko, valtiomies. Hän oli vähän joka paikka höylä, mutta hän hyödynsi tätä filosofista, dialektista tietoaan Hegelistä hänen omaan yhteiskuntafilosofiaansa. Ja J.V. Snellman näki valtion kehityksen dialektisena prosessina, jossa yksilön vapaus toteutuu yhteiskunnan kautta. No sitten on tää Anders Vanocius, joka syntyi 1675 ja kuoli 1700 Turussa. Hän oli suomalainen professori Turun Akatemiassa fysiikasta, käytännöllisestä filosofiasta ja teologiasta. Ja hänen on siis haudattu Turun tuomiokirkon kuoriin. Jos löydätte oikein seinän, niin sieltä saattaa paljastua yksi tämmönen vanha dialektiikko. No sit meillä oli vielä tää Daniel Juslenius, joka syntyi vuonna 1676 paikassa nimeltä Mietoinen ja delas sitten vuonna 1752. Hän oli suomalainen kirjailija ja tämmönen kansallismielinen tyyppi, isänmaan ystävä niin sanotusti. Hän myös oli professori Turussa hebreasta, kreikasta, niin kuin kielistä siis, hebrean kielestä, kreikan kielestä ja myös teologiasta. Ja häntä on pidetty siis ensimmäisenä fennofiilinä, joka tarkoittaa siis niinku suomalaisuuden rakastamista. Hänhän siis esitteli hänen teoksissaan vähän ehkä pikkasen ehkä ylimeneviä kommentteja suomalaisten hienoudesta ja saavutuksista ja suomalaisen kansan menneisyydestä. Hän esimerkiksi oli kovasti sitä mieltä, että antiikin Kreikan ja Rooman sivistys on peräisin Suomesta. Hän väitti, että siis 2000 vuotta sitten suomalaiset oli täällä jossain tekemässä, en mä tiedä, tappelemassa jonkun karhun kanssa. Me ollaan ne true beginners of filosofia TMS. Hän ajatteli myös, että suomalaiset on yksi Israelin kadonneista heimoista. Tää Juslenius on tosi mielenkiintoinen tyyppi. Mä voisin periaatteessa tehdä siis jonkun oman jakson näistä suomalaisista filosofisista ajattelijoista, koska näillä on ihan hullua lorea, jotka mun mielestä voi olla ihan hyödyllisiä tälleen sivistykselle.
Mutta tosiaan Jusleniuksella tämä hänen dialektiikkansa pohjautui 2 eri suomikuvan keskinäiseen taisteluun. Luo tämän dialektisen vastakohta-asetelman niin, että Juslenius itse on tässä se suomalaisuuden puolustaja, ja hän kohtaa tämmöisessä kuvitteellisessa väittelymestassa ulkomaalaisia, jotka arvostelee suomalaisia. Ja hänen tehtävänä on sitten torjua kaikki nämä Suomea vastaan olevat tyypit ja todistaa ne päinvastaisiksi. Ja koska hän käytti tätä dialektista menetelmää, niin lopulta se sisältö ja aihe oli vähän jopa toissijaisia. Mutta fennofiiliksi häntä on kutsuttu. Snellman kirjoitti myös oman väitöskirjansa Hegelistä, eli nähdään nyt vahvasti, että on suomalaiseen ajatteluperinteeseenkin vaikuttanut erittäin vahvasti tämä infamous Hegel-ukkeli. Meidän kollektiiviseen tietoisuuteen, meidän ajatukseen tästä maailmasta. Ja ne sanoo, että Hegelin lukeminen on turhaa. Anyways, hän suoritti opintonsa Helsingissä, kun Nikolai I päätti siirtää ton Turun akatemian sen jälkeen, kun Turussa oli vähän tulipalo meisings Helsinkiin. Ja tämän uuden yliopiston nimeksi tuli sitten keisarillinen Aleksanterin yliopisto vuonna 1828. Hän kirjoitti väitöskirjansa Hegelin ajatusmaailmasta, ja tämän väitöskirjan nimi oli Dissertatio Academica Absolutismum Systematis Hegeliani Defensura. Kyllä. Ja tämä tyyppi on merkittävästi vaikuttanut suomen kielen asemaan, ja myös hänen ansiosta Suomessa otettiin käyttöön markka. Siis Hegel-fanboy. Voitteko uskoa? Tässä mä oon nyt kuitenkin pyrkinyt teille luomaan jonkinlaisen käsityksen siitä, että mitä se dialektiikka nyt oikeastaan tarkoittaa. Mä oon tässä nyt esittänyt teille dialektiikan evoluution, tavallaan dialektisen prosessin. Ja toivottavasti saitte jonkun käsityksen. Mä ajattelin, että mä voisin tehdä sinne TikTokin puolelle sitten vähän tämmösiä meemimäisempiä katkelmia vielä tästä aiheesta. Mutta tää oli nyt uusi formaatti, jota mä testasin. Kertokaa, jos kiinnostaa tai on mitään toiveita liittyen tulevaisuuden videoihin. Että haluatteko lisää tämmösiä? Pitäydynkö vaan niissä videoesseissä? Vai onko tää parempi formaatti? Kertokaa, mitä vaan on mielessänne. Ja taistelkaa keskenään. Muistakaa löytää ristiriitoja ja ratkaista niitä. Period. Kiitos kun katsoit. Ja me nähdään seuraavan kerran Aristoteleen Arskan parissa, kunhan mä vaan saan sen työmaan valmiiksi.